laskijaa täällä ja kaikki on Suomen mestaritason laskijoita. Ylitalon Pauli, Nymanin Pekka, Julkusen Juha ja ja kaikista ylimpänä on sitten Mari Viiskanta, joka on vasta tässä aivan viime aikoina ylipäätänsä saanut luvan niin kuin miesten sarjassa kilpailla, kun ei ollut naisille omaa sarjaa. Joutunut ihan niin kuin kilpailun ulkopuolella laskemaan aina. Nyt sitten Mari pääsee täälläkin haastamaan nämä jermut. Semmonen, että ensimmäinen lasku, kun lähtee liikkeelle tuolta vajaan kilometrin päästä Kosken niskalta. Puolen kilometrin päähän isoimman kosken rannalle. Nähdään siinä se ensimmäinen lasku, että kuinka käy, että pystyykö. Veli on sitä mieltä, että kyllä siinä pysyy tukilla. 49 vuonna laskussa. Ja nämä tukilla laskijat sitten ottaa toisen laskun vielä siinä. Ja esittävät sitten tuossa ehkä jonkunnäköistä taitonäytöstä tuossa suvannolla, että mitä niin kuin tukin päällä voi tehdä. Ja sitten tässä on vielä on kajakkeja, 3 kappaletta täällä rannassa. Koskeen ei päästetä ihan ketään vaan niillä kajakeilla, että täytyy olla kaikista semmoinen turvallisin vaihtoehto, jos pienen pätkän haluaa laskea, niin on semmoinen koskilautta tuossa. Katsotaan nyt, että ketä siihen päästetään. Meistä ei ole kukaan varsinaisesti niin kuin semmoinen koskilautan käytön ammattilainen, mutta pelastusliivit on tietysti kaikki täällä ja tämmöiset turvallisuusasiat otettu huomioon. Mistä päin olet ja saavutuksista vähän ensimmäisenä? No. Yli-Iistähän nää on kotoisin ja asun tietenkin siellä. Ja Kosken laskussa on niitä 13 Suomen mestaruutta ja 14 tukkilasmaratonin mestaruutta. Ja sitten on sauvonnassa ja joukkueessa Oulussa on sitten vielä lisäksi. Ammatti. No, tuolla kaapelitehtäällä Oulussa tulen töissä. Teollisuustyöntekijä. Ja niin monta, että mä en nyt äkkiä niitä muista niin kuin laskea yhteen, että kuinka monta niitä on. Että on niitä nyt enemmän kuin yhden käden sormilla laskiessa. Minä olen Pudasjärveltä ja minä olen entinen Iijoen kymppittä uitossa ollut. Ja minä kirjahylly alkaa käydä pieneksi jo tuolta palkintoista, vaan nyt tuntuu olo epävarmalta. Meinaatko, että on niin kova koski tuossa? Niin, se on outo joki ja pyöriä. Olen harrastanut semmoinen reilu 20 vuotta tätä lajia ja menestystäkin on jonkun verran tullut. Syntyisin Savukoskelta ja tällä hetkellä Marin kanssa asustellaan tuossa Pudasjärveen. Thank you.
siitä se. Teppo.